Oppitunti 1. Ruuanlaitto yhdessä. Pekoni, pasta ja juusto kuulostaa mahdolliselta. Miten keität pekonin? Yleensä mieluummin paistan sen uunissa, siitä tulee rapea ja tasaisesti kypsennetty. Se on hieno menetelmä. Se vapauttaa myös liesi muita ainesosia. Täsmälleen. Kun pekoni kypsyy, voin valmistaa pastajuustokastikkeen. Millaista juustoa tykkäät käyttää tähän ruokaan? Rakastan cheddar- ja mozzarella-yhdistelmää, se lisää upeaa makua ja kermaisuutta. Se kuulostaa herkulliselta. Voin jo kuvitella, kuinka maukasta se tulee olemaan. Kyllä, ja se on nopea ateria valmistaa, täydellinen kiireiseen iltaan. Tehdään se joskus yhdessä. Haluan oppia salaisuutesi tehdäksesi siitä erityisen. Oppitunti 2. Emotionaaliset auringonlaskut. On uskomatonta, kuinka yksinkertainen auringonnousu tai lasku voi herättää niin syviä tunteita. Täysin. Nämä hetket luonnossa voivat saada meidät tuntemaan olonsa niin yhteytetyiksi ja eläviksi. Kyllä, värit ja tapa, jolla valo muuttuu, voivat olla henkeä salpaavia. Tuntuu kuin maailma pysähtyisi hetkeksi, jolloin voimme pohtia ja arvostaa. Huomaan usein olevani ajatuksissani, kun katselen taivaan muuttumista. Minä myös. Nyt on hyvä hetki pohtia unelmiamme ja toiveitamme. Luonnolla on tapa maadoittaa meidät ja muistuttaa meitä elämän kauneudesta. Täsmälleen. Katsotaan yhdessä enemmän auringonnousua ja laskua. Se kuulostaa upealta. Ne hetket on tarkoitus jakaa ja vaalia. Oppitunti 3. Matkavalinnat. Voisit harkita junalla matkustamista, se on luonnonkaunis tapa matkustaa. Onko se kuitenkin nopeampi kuin bussi? Haluan maksimoida aikani. Yleensä junat voivat olla nopeampia, varsinkin jos niillä on vähemmän pysäkkejä matkan varrella. Se on hyvä tietää. Arvostan myös junamatkan mukavuutta. Kyllä, voit liikkua vapaammin ja nauttia kyydistä. Lisäksi junamatkoissa on jotain nostalgista, mistä todella pidän. Täsmälleen. Ne tarjoavat usein kauniita näkymiä, joita saatat missata bussissa. Katsotaan aikataulut ja katsotaan, mikä vaihtoehto sopii parhaiten suunnitelmiimme. Kuulostaa suunnitelmalta. Odotan innolla, minne tämä matka meidät vie. Oppitunti 4. Ajotunnit. Oppitunnit ovat erittäin hyviä. Amy oppii ajamaan, ja se on arvokas taito. Täysin. Ajokortin saaminen avaa monia mahdollisuuksia itsenäisyyteen. Kyllä, ja se antaa hänelle vapauden tutkia uusia paikkoja omilla ehdoillaan. Muistan, kuinka hörmoustuin ajotuntien aikana, mutta se oli sen arvoista. Se on yleistä. Vaatii harjoittelua, rakentaa itseluottamusta ratin takana. Kun hän saa lisenssinsä, hän tuntee olevansa onnistunut. Ehdottomasti. Se on virstanpylväs, jota monet ihmiset arvostavat. Tuetaan häntä tällä matkalla, rohkaisulla on merkitystä. Olen samaa mieltä. Tässä on juhlittava hänen menestystään, kun hän vihdoin saa lisenssinsä. Oppitunti 5. Sydämen tarkistus. Hän kuunteli sydäntäni, ja se oli melkoinen kokemus. En olisi koskaan uskonut, että se tuntuisi niin henkilökohtaiselta. Se kuulostaa kiehtovalta. Mitä hän sanoi kuultuaan sydämesi sykettä? Hän sai minut yskimään saadakseen paremman äänen, mikä oli odottamatonta mutta hauskaa. On mielenkiintoista, kuinka lääkäreillä on niin ainutlaatuisia menetelmiä varmistaakseen, että kaikki toimii hyvin. Kyllä, hän kysyi minulta myös joitain kysymyksiä elämäntavastani ja mahdollisista oireistani.
Nämä kysymykset ovat tärkeitä, koska ne auttavat häntä ymmärtämään paremmin yleistä terveyttäni. Täsmälleen. On hämmästyttävää, kuinka paljon näkemystä voi saada yksinkertaisesti kuuntelemalla sydäntä. Se todella korostaa säännöllisten tarkastusten tärkeyttä hyvän terveyden ylläpitämiseksi. Lähdin varmennettuna ja enemmän tietoisena kehoni kuuntelemisen tärkeydestä. Oppitunti 6. Perheobligaatiot. Mitä tulee perheeseen, poika on niin arvokas äidilleen tai isä pojalleen, se on syvällinen yhteys. Täysin. Nämä suhteet muokkaavat meitä ja vaikuttavat elämäämme lukemattomilla tavoilla. Sinun on päätettävä, milloin miehen omatunto koetellaan, se voi paljastaa paljon hänen luonteestaan. Kyllä, moraaliset ongelmat tuovat usein esiin ihmisten parhaat tai huonot puolet, eikö niin? He tekevät. Se, miten vastaamme haasteisiin, todella määrittelee meidät. Ja nuo kokemukset voivat vahvistaa perhesiteitä ja opettaa meille arvokkaita opetuksia matkan varrella. Täsmälleen. Ylä- ja alamäkien aikana perheen tuki voi olla uskomattoman voimakasta. Uskon, että näiden suhteiden vaaliminen on välttämätöntä henkiselle hyvinvoinnillemme. Hyvin sanottu. On tärkeää vaalia perhesuhteitamme ja panostaa niihin. Oppitunti 7. Pariisiin saapuminen. Se oli melko turhauttavaa, mitä tapahtui saapuessani Pariisiin, kaikki tuntui menevän pieleen kerralla. Se kuulostaa stressaavalta. Mitä tarkalleen tapahtui, mikä teki saapumisestasi niin kaoottisen? Matkatavarani katosivat, enkä tiennyt kuinka navigoida lentokentällä ilman niitä. Voi ei. Sen on täytynyt olla ylivoimaista, varsinkin uudessa kaupungissa. Kyllä, tunsin itseni hämmentyneeksi ja ahdistuneeksi, mutta yritin pysyä rauhallisena ja selvittää asiat. Se on hieno asenne. Positiivisena pysymisellä vaikeissa tilanteissa voi olla suuri ero. Lopulta onnistuin saamaan apua lentokentän henkilökunnalta, mikä helpotti huoleni. Mukava kuulla, että olet löytänyt apua. Ihmiset voivat olla uskomattoman hyödyllisiä, kun kysyt. Ehdottomasti. Kun pääsin hotellilleni, aloin rentoutua ja nauttia kauniista kaupungista. Oppitunti 8. Yhteisöyhteydet. Yhteisön sisällä hän piti välttämättömänä pysyä yhteydessä, se on yhtä tärkeä tänään. Täysin. Vahvojen ihmissuhteiden rakentaminen auttaa kaikkia tuntemaan olonsa tuetuiksi ja arvostetuiksi. Kun eristämme itsemme, menetämme yhteisön elämän rikkauden. Kyllä, naapurustoissamme oleminen voi johtaa upeisiin ystävyyssuhteisiin ja tilaisuuksiin. Se on hyödyllistä myös henkiselle hyvinvoinnillemme, sosiaaliset yhteydet ovat tärkeitä onnellisuudelle. Täsmälleen. Muiden kanssa tekeminen voi luoda yhteenkuuluvuuden ja tarkoituksen tunteen. Mielestäni meidän pitäisi osallistua paikallisiin tapahtumiin vahvistaaksemme näitä siteitä entisestään. Se on hieno idea. Etsitään yhteisötapaamisia, joissa voimme tavata uusia ihmisiä. Kyllä. On aika omaksua yhteisön merkitys elämässämme. Oppitunti 9. Rahahuolet. Hei! Oletko koskaan huolissasi rahasta? Kyllä, se on monien ihmisten yhteinen huolenaihe, varsinkin kun kustannukset kasvavat kaikkialla. Ymmärrän täysin, talouden hallinta voi olla toisinaan melko haastavaa. Todellakin voi. Huomaan usein budjetoinnin varmistavani, että pysyn raiteilla. Se on älykäs lähestymistapa, budjetin pitäminen voi auttaa sinua hallitsemaan paremmin. Täsmälleen. Yritän säästää joka kuukausi vähän hätätilanteita varten.
Se on viisas strategia. Turvaverkko voi tuoda mielen rauhaa. Kyllä, ja on myös tärkeää löytää tapoja nauttia elämästä ilman ylikulutusta. Olen samaa mieltä. Säästämisen ja kulutuksen tasapainottaminen voi olla hankalaa, mutta se on välttämätöntä. Oppitunti 10. Vastakohdat. Mustan vastakohta on valkoinen ja iloisen vastakohta on surullinen. On kiehtovaa, kuinka kontrastit määrittelevät ymmärryksemme. Täysin. On mielenkiintoista, kuinka vastakohdat voivat parantaa käsitystämme tunteista ja väreistä. Jos olen huoneen vastakkaisella puolella, se antaa erilaisen näkökulman siihen, mitä tapahtuu. Kyllä, etäisyys voi muuttaa tapaamme nähdä tilanteet sekä kirjaimellisesti että kuvaannollisesti. Se on muistutus siitä, että konteksti on ratkaiseva kokemustemme ymmärtämisessä. Täsmälleen. Meidän on usein pohdittava erilaisia näkökulmia saadaksemme kattavamman kuvan. Rakastan sitä, kuinka kontrastien tutkiminen voi johtaa syvempään keskusteluun elämästä. Minä myös. Se avaa oven ymmärrykseen ja empatiaan muita kohtaan. Jatketaan keskustelua näistä ajatuksista. On valaisevaa tutkia tällaisia aiheita yhdessä. Oppitunti 11. Markkinointimenetelmät. Markkinointimenetelmissä käytämme edelleen joitain perinteisiä lähestymistapoja, mutta keskitymme digitaalisuuteen. Tuossa on järkeä. Digitaalinen markkinointi tarjoaa monia mahdollisuuksia tavoittaa laajempi yleisö. Täsmälleen. Verkkoympäristöt mahdollistavat kohdistettuja kampanjoita, jotka voivat olla erittäin tehokkaita. Ja kyky analysoida tietoja auttaa tarkentamaan strategioitamme parempien tulosten saavuttamiseksi. Kyllä. On kiehtovaa, miten teknologia on muuttanut markkinoinnin maisemaa. Uskon, että näihin muutoksiin sopeutuminen on olennaista pysyäksesi alalla merkityksellisenä. Täysin. Meidän on jatkuvasti opittava ja kehitettävä menetelmiämme. Tutustutaan uusimpiin trendeihin ja katsotaan, kuinka voimme toteuttaa ne strategiassamme. Hieno idea. Pysyminen kärjessä hyödyttää merkittävästi ponnistelujamme. Oppitunti 12. Haasteiden palkitseminen. Kuulostaa haastavalta. Mutta se voi olla palkitsevaa ja silmiä avaavaa samaan aikaan. Täysin. Haasteiden vastaanottaminen voi johtaa henkilökohtaiseen kasvuun ja uusiin kokemuksiin. Uskon, että astumalla pois mukavuusalueeltamme löydämme todella potentiaalimme. Kyllä. Vaikeuksien kohtaaminen opettaa meille usein joustavuutta ja sopeutumiskykyä. On mielenkiintoista, kuinka haasteet voivat paljastaa vahvuuksia, joita emme tienneet meillä olevan. Täsmälleen. Nuo esteiden voittamisen hetket voivat olla uskomattoman antoisia. Kannustetaan toisiamme ottamaan vastaan uusia haasteita niiden tullessa. Ehdottomasti. Yhdessä voimme tukea toisiamme ylä- ja alamäissä. Odotan innolla meitä odottavia seikkailuja. Oppitunti 13. Englannin oppiminen. Oletko kuullut ohjelmasta, joka tarjoaa 12 tuntia englannin kuunteluharjoitusta nukkuessasi? Kyllä. Olen lukenut, että se on suunniteltu auttamaan oppijoita omaksumaan kielen alitajuisesti. Kuulostaa kiehtovalta. Kuvittele, että heräät parantuneella englannin taidolla edes yrittämättä. Täsmälleen. Kuunteleminen nukkuessa voi olla hauska ja tehokas tapa parantaa oppimista. Ihmettelen, kuinka hyvin se toimii. Olisi mielenkiintoista nähdä tulokset. Kyllä. Passiivisen oppimisen yhdistäminen aktiiviseen opiskeluun voisi luoda voimakkaan vaikutuksen. Kokeillaan ja katsotaan, kuinka se vaikuttaa kielitaitoihimme ajan myötä.
Olen innoissani tästä. Se voisi olla pelin muuttaja Englannin oppimismatkallemme. Ehdottomasti. Tässä viedään kielitaitomme uudelle tasolle yhdessä. Oppitunti 14. Ulkoseikkailut. Rakastan tuulen tunnetta hiuksissani, kun olen ulkona. Se virkistää. Täysin. Ulkona oleminen voi olla niin virkistävää, varsinkin aurinkoisena päivänä. Kyllä, luonnolla on tapa kohottaa mieltämme ja antaa meille energiaa. Olen täysin samaa mieltä. Yhteyden muodostamisessa ulkoilman kanssa on jotain maagista. Olipa kyseessä vaellus, pyöräily tai yksinkertaisesti kävely puistossa, kaikki tuntuu ihanalta. Täsmälleen. Jokainen ulkoilu tuo mukanaan oman seikkailun ja ilon tunteen. Suunnitellaan päivä yhdessä uuden polun tutkimiseen, se olisi jännittävä kokemus. Se kuulostaa täydelliseltä. En malta odottaa, että pääsen tuntemaan tuon raikkaan ilman ja vapauden kiireen. Tässä on monia muita ulkoilmaseikkailuja, jotka ovat täynnä naurua ja tutkimista. Oppitunti 15. Maukkaita panoksia. On jännittävää ajatella makuja, joita voimme luoda kaikkien panoksella. Täysin. Jokainen tuo pöytään jotain ainutlaatuista, joka parantaa kokonaiskokemusta. Kuinka monta ihmistä on muuten tulossa? Mitä enemmän, sen hauskempaa. Uskon, että meillä on noin 10 vahvistettua, ja sen pitäisi olla fantastinen kokoontuminen. Se kuulostaa täydelliseltä. Monien eri makujen ansiosta meillä on upea valikoima ruokia. Kyllä, rakastan kuinka ruoan jakaminen voi luoda yhteyksiä ja herättää keskusteluja. Täsmälleen. Se on kaunis tapa juhlia yhteisöllisyyttä ja ystävyyttä makujen kautta. En malta odottaa, mitä jokainen päättää tuoda. Siitä tulee iloinen yllätys. Varmistetaan, että sovitaan yhteen, jotta emme päädy liian moniin samankaltaisiin ruokiin. Oppitunti 16. Markkina-asetukset. Entä kohdemarkkinamme mieltymykset? Mielestäni on tärkeää ymmärtää ne täysin. He suosivat ehdottomasti ympäristöystävällisiä ja edullisia vaihtoehtoja, siitä on tullut merkittävä trendi. Kyllä, kestävyys on avainasemassa monille kuluttajille nykyään. He haluavat tuntea olonsa hyväksi ostoksistaan. Täysin. Ihmiset ovat entistä tietoisempia valintojensa ympäristövaikutuksista. On hienoa nähdä tällainen muutos kohti vastuullista ostamista, se on linjassa arvojemme kanssa. Täsmälleen. Meidän tulee keskittyä laadukkaisiin materiaaleihin, jotka ovat sekä kustannustehokkaita että ympäristöystävällisiä. Mietitään ideoita, jotka vastaavat näitä mieltymyksiä noudattaen samalla standardimme. Uskon, että se erottaa meidät markkinoilla ja houkuttelee uskollisen asiakaskunnan. Kyllä, sellaisten tuotteiden luominen, jotka resonoivat heidän arvoihinsa, voi johtaa pitkän aikavälin menestykseen. Oppitunti 17. Elintaso. On kiehtovaa keskustella siitä, kuinka elintaso Englannissa on parantunut vuodesta 1800. Todellakin. Tekniikan ja terveydenhuollon kehitys on vaikuttanut merkittävästi. Kyllä, ja on mielenkiintoista pohtia, kuinka ihmisten jokapäiväinen elämä on muuttunut vuosisatojen aikana. Varmasti. Snowin isoisä ei käynyt pitkälle koulussa, mutta hän teki kovasti töitä elättääkseen perheensä. Se on totta. Koulutus ei tuolloin ollut yhtä helposti saatavilla, ja monet luottivat sen sijaan käytännön taitoihin. On innostavaa nähdä, kuinka pitkälle yhteiskunta on edennyt koulutusmahdollisuuksien suhteen. Täysin. Pääsy koulutukseen on avannut ovia monille,
joilla on aiemmin ollut rajalliset valinnat. Se on muistutus jatkuvan parantamisen ja edistymisen tärkeydestä. Kyllä, ja on jännittävää ajatella, kuinka tulevat sukupolvet jatkavat rakentamista tälle perustalle. Oppitunti 18. Tavoitteissa pitäminen. Mielestäni on helpompaa pitää kiinni rutiineista, kun mielessä on tietyt tavoitteet. Ehdottomasti. Selkeät tavoitteet tekevät matkasta paremmin saavutettavissa olevan. Minun pitäisi kokeilla sitä, ehkä pienempien virstanpylväiden asettaminen auttaisi minua pysymään keskittyneenä. Se on hieno idea. Asioiden purkaminen voi tehdä prosessista vähemmän ylivoimaisen. Kuinka kauan kestää yleensä nähdä edistyminen tällaisten tavoitteiden saavuttamisessa? Se voi vaihdella, mutta johdonmukaisuus on avainasemassa. Pienetkin muutokset voivat johtaa merkittäviin tuloksiin ajan mittaan. Tuossa on järkeä. Yritän olla kärsivällinen ja juhlia pieniä voittoja matkan varrella. Kyllä, matkan arvostaminen on yhtä tärkeää kuin määränpäähän saavuttaminen. Minusta tuntuu enemmän motivoituneelta puhumalla tästä. On aika ryhtyä toimiin. Oppitunti 19. Esteettömyys elämässä. On jännittävää aikaa olla elossa, varsinkin kun asiat tulevat helpommin saataville. Täysin. Teknologian ja tietoisuuden kehitys helpottaa monien elämää. Kyllä, liikenteestä koulutukseen tapahtuu niin monia parannuksia. On hienoa nähdä, kuinka osallistamisesta on tulossa yhteiskunnan prioriteetti. Täsmälleen. Kaikki ansaitsevat yhtäläiset mahdollisuudet, ja olemme menossa kohti tätä tavoitetta. Pidän siitä, että yhteisöaloitteilla on myös rooli tässä muutoksessa. Kyllä, ruohonjuuritason ponnistelut voivat herättää merkittäviä muutoksia ja innostaa muita liittymään mukaan. Jatkakaamme näiden liikkeiden tukemista, se on ratkaisevan tärkeää valoisamman tulevaisuuden kannalta. Olen täysin samaa mieltä. Yhdessä voimme edistää saavutettavissa olevaa ja osallistavampaa maailmaa. Oppitunti 20. Luokkahuoneen materiaalit. Jotkut luokat saattavat vaatia tiettyjä materiaaleja, mutta useimmat tarvitsevat vain perustarvikkeet. Se on totta. Olennaisten asioiden omistaminen voi vaikuttaa opiskelijan oppimiskokemukseen. Kyllä, muistikirjat, kynät ja oppikirjat ovat kaiken luokan perusta. Ja on tärkeää varmistaa, että jokaisella opiskelijalla on pääsy näihin perusesineisiin. Täsmälleen. Koulujen tulee tukea apua tarvitsevia tasavertaisen oppimisympäristön luomisessa. Pidän siitä, kuinka yhteisöohjelmat usein auttavat tarjoamaan opiskelijoille mitä he tarvitsevat. Kyllä, on innostavaa nähdä, kuinka ihmiset kokoontuvat tukemaan koulutusta. Mietitään tapoja, joilla voimme edistää näitä pyrkimyksiä omassa yhteisössämme. Olen mukana. Jokainen pienikin osa auttaa tekemään koulutuksesta helpompaa kaikille. Oppitunti 20. Kiinnostavia aiheita. Kyllä, minusta se oli varsin mielenkiintoista. Tästä aiheesta on niin paljon keskusteltavaa. Mitä mieltä olet aiheesta? Haluaisin kuulla näkökulmasi. Mielestäni se korostaa joitakin keskeisiä kysymyksiä, jotka tarvitsevat enemmän huomiota yhteiskunnassamme. Täysin. On tärkeää osallistua keskusteluihin, jotka voivat johtaa positiiviseen muutokseen. Olen samaa mieltä. Tietoisuuden lisääminen näistä aiheista voi innostaa muita ryhtymään toimiin. Kyllä, ja se voi tasoittaa tietä innovatiivisille ratkaisuille monimutkaisiin ongelmiin. Olen innoissani voidessani tutkia tätä tarkemmin ja nähdä, kuinka voimme osallistua keskusteluun. Jatketaan vauhtia. Ideoiden jakaminen on avain edistymiseen.
Yhdessä voimme herättää merkityksellisiä keskusteluja, jotka resonoivat yleisömme kanssa. Oppitunti 22. Luonnon kauneus. Villieläimet eivät yleensä sovellu viljelyyn, ne ovat kuitenkin ihanteellisia paikkoja kesäloman viettoon. Se on totta. Luonnonsuojelualueet ja villieläinpuistot voivat tarjota henkeä salpaavia kokemuksia. Kyllä, luonnon ympäröimänä on virkistävä pako arjesta. On hämmästyttävää, kuinka luonnonvaraiset eläimet edistävät luonnollisten elinympäristöjensä kauneutta. Täysin. Niiden tarkkaileminen ympäristössään voi olla sekä jännittävää että opettavaista. Pidän ajatuksesta viettää aikaa ulkona, olla yhteydessä luontoon ja tutustua luontoon. Se on loistava tapa arvostaa näitä eläimiä tukevia ekosysteemejä. Lisäksi se kannustaa suojelutoimiin näiden kauniiden paikkojen suojelemiseksi. Kyllä, suunnitellaan matka villieläinten suojelualueeseen, se olisi ikimuistoinen kokemus. Oppitunti 23. Eurooppaan tutustuminen. Harkitsen matkustamista Eurooppaan. Historiaa on niin paljon tutkittavaa. Se kuulostaa fantastiselta. Euroopassa on runsaasti kulttuuria ja historiallisia maamerkkejä. Olen aina halunnut nähdä paikkoja, kuten Kolosseumin ja Eiffeltornin. Ne ovat ikonisia. Jokaisella kaupungilla on oma ainutlaatuinen tarinansa kerrottavana arkkitehtuurinsa kautta. Täsmälleen. Olisi mahtavaa kävellä muinaisilla kaduilla ja tuntea niiden historia. Lisäksi ruoka ja paikalliset tavat tekevät jokaisesta kohteesta entistä erikoisemman. Olen samaa mieltä. Erilaisten kulttuurien kokeminen voi olla niin rikastuttavaa ja silmiä avaavaa. Aloitetaan yksityiskohtien suunnittelu. Voin auttaa tutkimuksessa, jos haluat. Se olisi hienoa. Yhdessä voimme luoda unohtumattoman matkareitin. Oppitunti 24. Mukavat valinnat. Kun harkitset ostamista, on tärkeää keskittyä mukavuuteen ennen niiden ostamista. Ehdottomasti. Mukavuus on todella tärkeää, varsinkin jokapäiväisissä tavaroissa. Kyllä, olipa kyse vaatteista, huonekaluista tai jopa tekniikasta, mukavuus voi parantaa elämäämme. Olen samaa mieltä. Joskus on helppo jättää huomiotta mukavuus tyylin vuoksi. Täsmälleen. Tasapainon löytäminen estetiikan ja mukavuuden välillä on avainasemassa. Tehdään luettelo asioista, joita tarvitsemme, pitäen mukavuus ensisijaisena. Kuulostaa fiksulta suunnitelmalta. Haluan varmistaa, että valintani ovat käytännöllisiä ja miellyttäviä. Kyllä, mukavuuteen sijoittaminen voi johtaa onnellisempiin jokapäiväisiin kokemuksiin. Yhdessä voimme tehdä tietoisia päätöksiä, jotka todella vastaavat tarpeitamme. Oppitunti 25. Nöyryys ylimielisyyden yli. On tärkeää lähestyä elämää nöyryyden hengellä sen ylimielisyyden sijaan, jota minulle niin usein katsotaan. Olen täysin samaa mieltä. Nöyryys antaa meille mahdollisuuden olla yhteydessä muihin syvemmällä tasolla. Täsmälleen. Kun olemme nöyriä, olemme avoimempia oppimaan ja kasvamaan kokemuksistamme. Kyllä, ja se auttaa rakentamaan aitoja kunnioitukseen ja ymmärrykseen perustuvia suhteita. Luulen, että monet ihmiset sekoittavat itseluottamuksen ylimielisyyteen, mutta ne ovat aivan erilaisia. Se on totta. Itseluottamus voi inspiroida, kun taas ylimielisyydellä on taipumus vieraannuttaa toiset. Kyse on tasapainon löytämisestä, jossa voimme olla ylpeitä itsestämme kerskailematta. Täysin. Nöyryyden omaksuminen voi johtaa tyydyttävämpään ja merkityksellisempään elämään.
Kannustetaan toisiamme harjoittamaan nöyryyttä päivittäisessä vuorovaikutuksessamme. Oppitunti 26. Nesteytys retkeilyyn. Vesi vaelluksille on täydellinen. Odotan todella innolla, että saan pysyä nesteytettynä seikkailussamme. Täysin. Oikea nesteytys on avainasemassa, kun haluat nauttia ulkoilusta. Olen samaa mieltä. Kun meillä on tarpeeksi vettä, se kohottaa energiatasoamme ja pitää meidät virkeänä. Kyllä, ja se voi myös ehkäistä väsymystä ja auttaa meitä keskittymään polkuun. Oletko jo pakannut vesipullosi? Haluan varmistaa, että meillä on tarpeeksi. Minulla on. Lisäsin myös elektrolyyttitabletteja veteen lisäenergian saamiseksi. Se on hieno idea. Se auttaa täydentämään sitä, mitä menetämme vaeltaessamme. Täsmälleen. En malta odottaa, että pääsen tutkimaan kauniita maisemia pysyen nesteytyksessä. Minä myös. Siitä tulee unohtumaton kokemus luonnossa. Oppitunti 27. Harjoitusohjelma. Kuinka usein harrastat liikuntaa viikossa? Tavoitteena on vähintään 5 päivää viikossa. Se on vaikuttavaa. Yritän myös pysyä aktiivisena, mutta joskus minulla on vaikeuksia ylläpitää johdonmukaista rutiinia. Ymmärrän. Ajan löytäminen voi olla haastavaa, varsinkin kiireisellä aikataululla. Kyllä, mutta olen huomannut, että kun asetan sen etusijalle, voin yleisesti ottaen paljon paremmin. Se on niin totta. Säännöllinen liikunta kohottaa mielialaamme ja energiatasoamme merkittävästi. Olen yrittänyt sisällyttää erityyppisiä harjoituksia pitääkseni asioiden mielenkiintoisena. Se on loistava strategia. Sen sekoittaminen voi estää tylsisyyttä ja työstää eri lihasryhmiä. Täysin. Taidan liittyä uudelle kuntotunnille tuodakseni vaihtelua rutiineihini. Kuulostaa hauskalta idealta. Motivoikaamme toisiamme pitämään kiinni kuntotavoitteistamme. Oppitunti 28. Viikon loppumatka. Hei! Ajattelin tehdä lyhyen matkan tänä viikonloppuna. Ehdotuksia. Se kuulostaa mahtavalta idealta. Mitä jos vierailisit läheisellä rannalla tai vaellusreitillä? Molemmat vaihtoehdot kuulostavat houkuttelevilta. Voisin käyttää hetken ulkona rentoutumiseen. Kyllä. Raitis ilma ja kauniit maisemat virkistävät kiireisen viikon jälkeen. Pidän myös ajatuksesta tutustua uuteen paikkaan, vaikka se olisi vain päivä. Täsmälleen. Joskus nopea pakopaikka voi virkistää mieltämme. Onko sinulla mielessäsi tiettyjä paikkoja, joita suosittelisit? Ei kaukana täältä on ihana kansallispuisto, josta on upeat näkymät ja polkuja. Se kuulostaa täydelliseltä. Katsotaan sää ja suunnitellaan seikkailuamme. Oppitunti 29. Market Adventures. Paikalliset markkinat ovat uskomattomia, eikö niin? Kyllä, heillä on niin eloisa tunnelma täynnä tuoreita tuotteita ja ainutlaatuisia tuotteita. Pidän siitä, että jokaisella markkinalla on oma luonteensa, joka heijastelee paikallista kulttuuria ja yhteisöä. Täysin. Se on loistava tapa tukea paikallisia maanviljelijöitä ja käsityöläisiä. Lisäksi tarjolla oleva valikoima ruokia ja käsitöitä tekee aina jännittävän kokemuksen. Kyllä. Nautin uusien ainesosien löytämisestä ja erilaisten reseptien kokeilemisesta. Oletko käynyt keskustassa? Olen kuullut, että sillä on uskomattomia myyjiä. Minulla on. Luomuhedelmien ja käsin tehtyjen tuotteiden valikoima on todella vaikuttava. Suunnitellaan pian yhteinen vierailu. Haluaisin tutkia sitä kanssasi. Oppitunti 30. Ulkoilu.
Mitä muita aktiviteetteja olet tehnyt viime aikoina? No, kävin vaeltamassa upeissa vuorilla viime viikonloppuna, ja se oli henkeä salpaava. Se kuulostaa uskomattomalta. Näkymät olivat varmasti upeat sieltä ylhäältä. Ne todella olivat. Huipulla seisoessani tunsin olevani niin yhteydessä luontoon. Voin kuvitella. Vaellus on loistava tapa tyhjentää mieltäsi ja nauttia ulkoilusta. Kyllä, ja tuntuu myös palkitsevalta haastaa itseni fyysisesti. Oletko löytänyt suosikkivaellusreittejä, joita suosittelisit? Täysin. Siellä on polku, joka johtaa kauniiseen vesiputoukseen, se on pakko nähdä. Haluaisin tarkistaa sen. Suunnitellaan pian yhteinen vaellusmatka. Oppitunti 31. Terveellinen syöminen. Jalostettujen elintarvikkeiden syönnin vähentäminen on hieno tavoite. Täysin. Olen valmistanut aterioita kotona useammin keskittyäkseni tuoreisiin raaka-aineisiin. Se on upeaa. Kotona ruoanlaitto mahdollistaa sen, että voit hallita ateriaasi. Kyllä, ja se on myös hauska tapa kokeilla erilaisia makuja ja reseptejä. Olen samaa mieltä. Omien aterioiden valmistaminen voi olla niin palkitsevaa ja yleisesti ottaen terveellisempää. Lisäksi se on loistava tapa saada perhe ja ystävät mukaan ruoanlaittoprosessiin. Ehdottomasti. Aterioiden jakaminen voi luoda upeita muistoja ja yhteyksiä. Luulen, että meidän pitäisi pian pitää ruoanlaittojilta kokeillaksemme uusia reseptejä yhdessä. Se kuulostaa täydelliseltä. Suunnitellaan se ja pidetään hauskaa keittiössä. Oppitunti 32. Unen tärkeys. Riittävä uni joka yö on ratkaisevan tärkeää yleisen terveyden kannalta, vai mitä? Hyvä pointti. Uni voi vaikuttaa merkittävästi mielialaamme, energiatasoihimme ja tuottavuuteen. Kyllä, kun asetamme unen etusijalle, tunnemme olomme keskittyneemmiksi ja virkeämmiksi päivän aikana. Täsmälleen. Yritän asettaa säännöllisen uniaikataulun varmistaakseni laadukkaan levon. Se on fiksu lähestymistapa. Johdonmukaisuus voi todella auttaa säätelemään kehomme sisäistä kelloa. Olen myös huomannut, että rentouttava nukkumaanmenorutiinin luominen auttaa minua nukahtamaan nopeammin. Täysin. On tärkeää rauhoittua ja valmistaa mielemme lepoon. Kannustetaan toisiamme ylläpitämään terveitä nukkumistottumuksia eteenpäin. Kyllä. Tässä parempaa unta ja yleistä hyvinvointia. Oppitunti 33. Hotellihuoneen varaaminen. Hei, minun on muutettava huonevaraustani, voitko auttaa minua? Tietenkin. Autan sinua siinä mielelläni. Mitä muutoksia sinun on tehtävä? Haluaisin muuttaa sisäänkirjautumispäivääni ja mahdollisesti vaihtaa suurempaan huoneeseen, jos sellainen on saatavilla. Ei hätää. Haluan tarkistaa saatavuuden puolestasi ja katsoa, mitä vaihtoehtoja meillä on. Kiitos. Arvostan apuasi tämän säädön tekemisessä. Se on minun iloni. Varmistan, että uusi varauksesi vastaa tarpeitasi täydellisesti. Se kuulostaa hienolta. Odotan innolla oleskeluani, varsinkin päivityksen myötä. Vahvistan kaiken pian ja lähetän sinulle päivitetyt tiedot sähköpostitse. Täydellinen. Olen kiitollinen nopeasta avustasi. Se tekee suunnittelusta niin paljon helpompaa. Oppitunti 34. Bussireittien tutkiminen. Samaa mieltä. Tutkitaan siis illan bussireittejä ja suunnitellaan matkareittiämme. Kuulostaa vahvalta suunnitelmalta. On tärkeää tietää parhaat reitit maksimoidaksemme aikamme. Täsmälleen. Haluan varmistaa, että näemme kaikki kohokohdat tuhlaamatta aikaa kuljetuksiin. Ehdottomasti.
Ennakkosuunnittelu auttaa meitä tuntemaan olonsa organisoidummaksi ja vähemmän stressaantuneeksi matkoillamme. Kyllä, ja voimme selvittää tehokkaimmat tavat päästä paikasta toiseen. Rakastan, kuinka voimme yhdistää hauskanpidon älykkääseen suunnitteluun, se tekee seikkailusta vielä paremman. Varmasti. Olen innoissani tutkiessani kaikkea ja hyödyntäessäni kokemustamme. Minä myös. Aloitetaan illan matkamme kartoittaminen. En malta odottaa. Tästä tulee unohtumaton matka.